Tervehdys. Tervetuloa seuranmestaruuskilpailujen sprinttimatkaan. Täällä ollaan Helsingin Munkkivuoren maastoissa ja semmonen 3 kilometrin rata edessä. Lähdetäänpä kohta hölköttelemään tuolla Toipilalla polvella ja katsotaan minkälaisia juonia toi ratamestari Atte Lahtinen on sinne juoninut. 3 kilometriä ja 18 rastia. Aika pienellä maastoalueella pyörittiin ja oli myös kartan vaihto, eli tässä näkyy nämä ensimmäiset 10 rastia. Ja tässä on tämä jälkimmäinen kartta. Mennään osin ihan samoilla alueilla, joten tuli jo vähän semmoista maastomuististakin hyötyä suorituksen aikana. Ei muuta kuin lähdetään liikkeelle ja tässä oli monta seuralaista lähti aina samaan aikaan. Oliko siinä 6 sarjaa tai 6 rataa oli tässä seuranmestaruuskisoissa ja tuossa lähti edellä yksi pääsarjan juoksija ja nyt sitten itse suuntaan tähän K-pisteelle ja aika nopeasti tein päätöksen, että taidanpa lähteä tuosta nurmikon halki juoksemaan aika suoraviivaisesti kohti ykkösrastia. Näytti edessä toi metsä vähän tommoselta peitteiseltä, että parempi mennä täältä tien kautta oikealta puolelta. Täällä nyt sitten pikkuhiljaa jo rasti tulee näkyville, kun käännytään tästä tieltä ja nyt edessä pitäisi näkyäkin se rasti jo. Ja niinhän se siellä näkyykin. Aika vauhdikasta tämä sprinttisuunnistus. Ei ole meinaa vähän aikaan tullut tässä sprintattua itse. En ole varmaan tällä kaudella, tämä oli ensimmäinen. Mutta aika hyvin onnistuin tekemään semmoista suunnistustyöskentelyä, pitämään suunnistuksen edessä. Tässäkin oli jo katsonut reitinvalinnan valmiiksi, että lähden tänne oikean puolen reitin valinnalle. Juostaan tätä tietä pitkin nyt sitten tuonne seuraavaan isompaan risteykseen ja sieltä sitten vasemmalle ja sitten taas oikealle. Ja tuonne kakkosrastille sinne näytti pääsevän oikeastaan niin kuin molemmilta puolilta, tuolta vasemmalta rastiväliviivan puolelta ja oikealta, että tässä on 2 aika tasavahvaa valintaa varmaan. Olisiko toi vasen valinta ollut ehkä pikkasen lyhyempi, että sen takia mä luulen, että mulla tämä aloituskin oli semmoinen, että jäin muutaman sekunnin tuossa. Toki täytyy sanoa, että mä olin etukäteen sanonut itselleni, että 3 minuuttia mä saan jäädä sitten niin kuin nopeimmille, että sen verran mä ajattelin jättää niin kuin semmoista hölköttelyyn pelivaraa, mutta aika vaikea se on niin kuin himmailla tällaisessa sprintissä, vaikka se taustalla koko ajan onkin se polvivaiva tossa, niin sitä vähän kuitenkin passaili sitten alitajuisesti. Kakkosrasti löytyi hyvin ja tuosta pujahdettiin noiden työmaa-alueiden läpi ja aika nopeasti katsoin taas sitten tuolta vasemman kautta olisi oma reitin valinta kohti kolmosrastia ja tuolta noin sitten porhalletaan tuohon tielle ja tätä pitkin sitten pitäisi pystyä juoksemaan käytännössä tuonne kolmosrastin viereen ja mä ihan alkuun katsoin, että pääsen sinne aika helposti tästä kaartamaan tältä tieltä, mutta siinä onkin tuommoinen aita vielä edessä ja kohta nähdään itse asiassa semmoinen pieni kartanlukuhetki mulla, kun mä teen pienen varmistavan kartanluvun, että miten mä pääsen tuonne ylös nyt tästä. Näin tuli pieni hidastus ja täytyy mennä vähän pitkäksi ja tehdä tuommoinen pieni U-käännös tässä. Täältä näin sitten pääsee. Siinä oli tietysti niin kuin vaaran paikka, että jos tästä ei olisi päässytkään ollenkaan, niin mä olisin joutunut sitten puikkaamaan tuonne aikaisempaan väylään. No, tämä meni ihan mukavasti kanssa ja ihan sujuvasti. Se oli jotenkin tuntui kivalta tämmöinen sprinttaus, kun ei mennyt ihan täysillä. Nyt nähdään muuten hauska juttu. Tullaan takaisin samoja jälkiä ja tuossa piti olla iso aita tässä kohtaa. Pysähdyin tähän niin kuvitteellisen aidan kohdalle ja tosta nyt ei voinut mennä, kun se oli karttaan piirretty tuplaväkäsellä ja piti kiertää tänne rakennuksen viereen, tänne vihreään tuntumaan. Siinä oli varmaan taloyhtiö savotoinut ton aidan. Olisiko se ollut joku pensas aita, joka oli vaan pätkitty. Tästä menin jo vitosrastin ohi. Päätin mennä täältä oikean kautta tonne rastille ja siellä näkyykin jo rakennuksen kulmalla tämä nelosrasti ja sitten vaan samoja jälkiä pitkin takaisinpäin. Ja päästään tuohon vitoselle, jonka ohi mä juoksinkin jo ja sen takia oli aika nopea rastiväliaika tähän, kun oli tuttu väli. Ja ihan mukavasti liikkeelle 26 sekkaa tässä vaiheessa perässä nopeinta 6. sija. Ja tämä kutosrasti aika helppo, tullaan tähän tielle ja juostaan vaan tietä pitkin ja
sitten tuolta pensasaidan päädystä pitäisi ottaa leima talteen. Hieman jo lueskelin etukäteen tuota seuraavaa rastiväliä. Sain siitä sitten aika nopeasti tehtyä sen päätöksen, että meidän tuolta oikean kautta sitten lähdin kiertämään tuommoista siltaa pitkin. Siinä oli vähän tämmöistä työmaa-aluetta tuolla vasemmalla puolella ja kyllä sieltäkin niin kuin ympäri pystyisi, mutta tämä oli vähän ehkä parempi reitti täältä oikean puolelta ja tässä oli vähän semmoista kansainvälistä tunnelmaa. Jotenkin tämmöiset pienet sillat tai kanavat, niin tulee aina mieleen joku telkkariinkin sprinttilähetykset. Tästä oli mukava mennä ja koko ajan lueskelin vähän, että mitä sieltä edessä pitäisi tulla. Pitäisi puikata tuon talon välistä kohta oikealle ja heti vasen sen jälkeen. Näin, tästä kaadetaan talon väliin ja heti kaadetaan sitten tuonne vasemmalle ja vähän tähyilinkin jo, ja tuolla näkyy rasti tuolla suoraan edessäpäin aidan takana siellä kulmassa, eli nyt jo tiesin missä kohtaa se lippu ihan oikeastikin oli siellä ja nyt ei muuta kuin vaan täältä rakennuksen kulmalta mennään leimaamaan. Osui vähän toi leimasin aina. Välillä se oli väärään suuntaan, niin siinä kyllä pikkasen aikaa menee aina noissa leimauspuuhissa. Siinäkin oli aika hyvä rastiväliaika, sain siihen nopeamman väliajan suoritettua, mikä oli tietysti aika mukava. Mä ihmettelin kyllä sitä jälkeenpäin, että miten mä olin onnistunut niin hyvin sitten kuitenkin menemään, mutta mä luulen, että mulla oli aika hyvä sujuvuus tuossa suunnistamisessa tässä ja sitä ennen kaikkea kyllä kannattaa tavoitella, vaikka nyt en mikään sprintti-asiantuntija olekaan, niin kyllä se sprintissäkin tuntuu olevan niin, että jos pystyy koko ajan liikkumaan ja etenemään, niin se helpottaa kummasti. Tässä tuli vähän terävä kulma tuohon tien päätyyn. Meinasin mennä tuosta pitkäksi ja nyt mennään taas täältä parkkialueen poikki. Olin katsonut, että mistä kohtaa mun pitää pujahtaa, että mä pääsen tonne pensasaitojen väliin ja täältähän se löytyikin se oikea väylä. Vähän tähyilin tonne eteenpäin, että näkyykö se lippu ja tuollahan niitä, kun seurakavereita oli tää koko alue täynnä, niin aina näkyy vähän porukkaa noilla rasteilla ja täältä sitten vaan kohti kilpailupaikkaa. Siinä oli vähän tämmöinen yleisörastikin, missä käytiin ihan kilpailukeskuksen lähellä. Kilpailukeskus oli tässä tämän hiekkakentän tuolla oikeassa reunassa. Sieltä me lähdettiinkin äsken liikkeelle. Käydään tässä yhdellä rastilla, joka on ihan kentän reunassa ja tästä taas leima talteen ja nyt olin jo hivuttautunut sijalle 4, 20 sekkaa ero nopeampaan tässä vaiheessa, mikä tosiaan tuntuu aika pieneltä erolta siihen nähden, että tuntuu, että se vauhti ei ollut missään määrin kilpailuvauhti itsellä. Täältä näin nyt sitten kohti 10 rastia. Tässä oli kartan vaihto. Mä käänsin kartan tässä vaiheessa ja luin jo seuraavaa väliä, kun mä tiesin tämän paikan ja näin ollen pystyin heti jatkamaan matkaa suoraan tästä, mikä teki siihen taas semmoista 2-3 sekunnin varmaan tehokkuus sille rastivälille. Tämä oli tuttu paikka, tästä oli menty jo muutamaan kertaan nyt, sitten oli tuo ykkösrasti tuossa oikealla puolella näkyy ja sitten toiseenkin suuntaan juostiin tässä jo välillä. Ja tästä nyt luin, että tonne kun kaadetaan vasemmalle, niin siitä pitäisi vaan sitten pujahtaa eteenpäin ja seuraavasta oikealle, niin siellä pitäisi tulla se oma rasti sitten näkyville ja siellähän se näkyykin mukavasti. Taas siitä leima talteen ja tohonkin sain nopeamman väliajan. Mulla oli 3 nopeinta väliaikaa, mikä oli aina mukava tietysti katsoa sitten jälkeenpäin vähän, että mikä selittää niitä. Toki ehkä usein se, että voi olla tietysti se, että on ollut tosi onnistunut toteutus tai sitten on ollut muuten vaan muilla vähän vaikeuksia niillä väleillä. Nyt lähdin kyllä mun mielestä huonoa reitinvalintaa tälle 12. Olisi kannattanut heti lähteä tuosta rastilta 11, samoja jälkiä takaisinpäin, mistä tulin ja mennä tuolta oikeaan kautta. Nyt mä menin aika suoraviivasti tähän noin puoliväliin rastia ja lähden nyt sitten juoksemaan tonne oikealle. Ja tästä tulee aika pitkä tämmöinen poikittainen siirtymä, mikä ei tietysti sprintissä mikään ihan optimaalinen ole. Tokihan se tuossa rastilta 11 lähtiessäkin olisi ollut vähän samanlainen, mutta se olisi ollut vähän ehkä lyhkäisempi ja tuolta oikealta mä olisin tullut ja nyt me kaadetaan tänne vasemmalle. Juostaan vähän matkaa tätä tietä ja sen jälkeen vaan pitää katsoa, että löytyy tuo pensasaidan kulma, mistä sitten lähdetään tonne rastille 12. Koko ajan sai aina olla vähän tarkkana, että kun täällä mentiin kuitenkin ihan tavallisella asuinalueella, että
ei ole mitään autoja tulossa sitten, kun menee tien yli. Tuolla edessäpäin näkyykin jo tuo Pensasaaren kulma, mistä sitten on tarkoitus mennä. Kartassakin oli pieni rakonen tuossa pensasaitojen välillä. Tästä näin pienestä raosta päästään menemään ja nyt sitten vaan tähyilin, että tuolla ton takana se näyttää se rastilippu olevan. Sain siitä mielestäni jonkun pienen pilkahduksenkin sieltä ja ei muuta kuin sieltä taas leima talteen. Olisiko siinä ollut ehkä 2-3 sekkaa sitä ylimääräistä sen suoraviivaisemman alun takia, että olisi pitänyt lähteä sinne oikealle mieluumminkin. No, sitten rasti 13. Tännekin oli aika selkeä toteutus. Mennään vaan suoraan eikä mennä ensimmäisestä mahdollisesta paikasta, vaan mennään vasta seuraavasta. Ja sen jälkeen sitten rastin pitäisi käytännössä tulla vastaan tuossa vasemmalla puolella, kun vaan tarkkailee oikein niitä Pensasaaren rakenteita. Tässä kohtaa jo katsoin, että mä tuun lähtemään 14 sitten samojen jälkiä takaisinpäin. Näin, siitä otetaan leima ja sitten ei muuta kuin takaisin sitä tietä kohden. Nyt nähdään itse asiassa toi 13-14 väli, niin jää pikkasen karttapalan ulkopuolelle toi osa tästä tiestä, mutta se tie kaartaa tuolta vasemmalta puolelta. Ja vaihtoehto tietysti olisi ollut se, että olisi lähtenyt tuolta hieman suoraviivaisempaa reittiä toteuttamaan tuosta suoraan, niin kuin rastilta olisi jatkanut suoraan. Mutta kyllä tämä tuntui siltä, että tämä oli aika suunnituksellisesti helppo vaihtoehtona. Mutta nyt kun jälkeenpäin katson tätä, niin olisi siinä ollut ihan hyvä vaihtoehto mennä suoraan. Ja sitten olisi mennyt se olisi vaatinut vaan semmoista intensiivisempää suunnistustyöskentelyä. Lukee nuo väylät, mistä kohtaa tulee matkallisesti. En tiedä, olisiko siinä joku 10, ehkä 30 metriä ollut nopeampi toi suora vaihtoehto, tälleen niin kuin ihan vaan heittona. Tässä oli tommosia vihreillä merkattuja pensasaitoja, mutta ne oli aika matalia, niin sai olla tarkkana, että ei turhaan juokse kartalle piirretyistä vihreistä alueista läpi. Taas tähyilin, että mistä kohtaa kannattaa mennä ja päätin yksinkertaistaa ja kiertää tämän rakennuksen vasemmalta puolelta. Vaihtoehtohan olisi ollut toi rastivälikyvän oikealta puolelta mennä tuonne taloyhtiön pihalle ja mennä sieltä kautta sitten. Ja päätynyt käytännössä tuohon samaan kohtaan, mistä mä menen. Eli nyt mä kaaran täältä tuonne oikealle. Mä olisin voinut mennä myös tuolta suoraan ja tulla niin kuin takakautta rastille, mutta tämä näytti jotenkin houkuttelevammalta tulla tästä. Ja tämähän olikin jo tuttu paikka kakkosrastille. Menin tästä samasta kohtaa. Se oli tuolla etuoikealla se rasti ja nyt mennään tänne vasemmalle. Ja tästä tulee ainut semmoinen parin sekunnin ajatuskoukku. Mä ajattelin, että se on tuon takana se rasti on tämän muodon takana, mutta mä menin väärälle puolelle siitä ja sen takia tuli tuommoinen pieni, ehkä 3-4 sekunnin kaarros siinä. Sitten ei muuta kuin kohti rastia numero 16. Tämä on todella niin helppo siirtymäväli. Mennään vaan tämmöisen isomman tien yli ja sitten juostaan tonne taloyhtiön rakennuksen seinustalle. Ja tässä nyt ajatus kävi jo kovasti seuraavassa rastivälissä, miten mä tämän tuun toteuttamaan. Ja mä olin tehnyt päätöksen, että mä jatkan suoraan tästä eteenpäin ja käännyn tuonne vasemmalle kohta. Eli otetaan leima ja saman tien jatkoin matkaa ja nyt lähdetään tuonne vasemmalle tästä. Lähdin toteuttamaan aika suoraan tätä rastiväliä. Tiedän, että osa porukasta kääntyi tuossa 16 rastilla ympäri ja lähti tuolta vasemmalta taas kiertämään ympäri. Mutta itse mä katsoin, että nyt aika suoraviivasti haluan mennä ja tässä tunnistin näitä paikkoja, vaikka mä en edes lukenut karttaa kaikilta osin tarkasti, niin muistan, että tästä kohtaa mä oon juossut jo, että nyt ei muuta kuin taas sitä ykkösrastin seutuvaa kohti, mistä jo muutamaan kertaan on menty ja tästä paikasta varsinkin, niin tuli sahattua edes takaisin muutamaan kertaan ja täältä tuohon seuraavaan risteykseen ja nyt vaan vasemmalle sitten kaarros tänne ja sieltä hakemaan sitten leima toiseksi viimeiseltä rastilta. Tämä lippuhan oli itse asiassa tuttu. Tämäkin tuli nähtyä siinä ykkös-kakkosvälillä, mutta jotenkin mä en ollut painanut sitä alitajuntaani tätä väliä. Nyt olisi kannattanut lähteä tuonne vasemmalle. Sitten tuossa oli vielä toi autokin tuli tolleen ikävästi, että se vähän niin kuin blokkasi mun reitin valinnan. Mä viittin juosta sinne, kun se auto tuli ja näin ollen mä vähän ajaudun tänne hieman viivan oikealle puolelle. Edelleen ihan tuttuja alueita,
mutta ei tästä montaa lisämetriä lopulta täältä oikealla kaarroksellakaan saada aikaan. Katoin kelloa tässä kohtaa muistaakseni niin, että tämähän menee alle 15 minuuttiin, että jos on 3 kilometriä, niin pääsee jopa alle 5 minuutin vauhtia, eli kyllä vaikutti aika tyytyväiseltä se vauhti tässä vaiheessa. Yllätin itseni ihan positiivisesti. Ja näin päästiin vikalle rastille ja sitten vaan maalileimaus sieltä ja tällä kertaa meidän tällä radalla nopein oli Toni Pikkarainen ja Mikko Lassila toisena ja Janne Nurminen kolmantena. Itse olin 6. ja olin kyllä tosi tyytyväinen siihen, että noin vähän jäin, vaikka mielestäni aika lailla passailen sitä tuli juostua. Kiitokset taas katselusta ja ei muuta kuin palataan seuraavan videon merkeissä.